alkuviikosta tiistaina. Vaimolla oli hengenlähtö lähellä. Mä en tiedä, miten mä sisentäsin tän täällä oikeastaan. Ensimmäinen kerta, kun mä kosken minkälaiseen kameraan nyt sitten alkuviikon jälkeen. Se on itse asiassa koko tää homma vähän pidempi tarina. Mä en pysty sitä kertoa nyt. Ehkä jossain vaiheessa. Mutta lyhykäisyydessään oliko nyt tiistai? Maanantaina video ulos, missä muhoisin, että mä lähden kalaan sitten tiistaina. Pojalla ei ollut. Mukulalla ei ollut koulua tiistaina, niin sain akuutimmat hommat hoidettua. Mä otin pojan mukaan ja käytiin ostamassa vaimolle sit jotain pientä murkinaa. Tää menee siihen pidempään tarinaan, mutta lyhykäisyydessä niin vietiin sit loppupelistä niin vaimo tuonne Lansuanin sairaalaan, missä sitten käytännössä niin todettiin korona, ilmeisesti keuhkokuume. Ja sitten käytännössä siinä ei kovinkaan kauan, kun me päästiin tänne isompaan sairaalaan, niin vaimo romahti. Ja sen takia mä en halunnut puhua kameralle tiistain jälkeen. Eikä vaimo romahti. Käytännössä munuaiset petti. Tiedä sitten, että oliko pettänyt jo aikaisemmin ja oli sitten vaan sinnitellyt menemään mut. Käytännössä piti laittaa hengityskoneeseen, eli kurkku auki ja kurkun kautta sitten keuhkoihin putket ja hengityskoneessa. Ja ei nyt ihan elvytykseen asti jouduttu, mutta käytännössä niin suurimman osan toimenpiteistä näki, että hän oli sitten ensiapuhuoneessa pieni tällainen, tai oikeastaan ensiapuoperaatiohuone sitten, ja ovi auki, käytännössä näkee mitä siellä touhutaan. Ei ole niin kuin koskaan
Kuitunen tuntenut itseänsä niin jäädyttömäksi. Niin hyödyttömäksi. Avottomaksi. Mä en oikeastaan siis aika katos. Ihan täysin. Mä en tiedä kauan me oltiin siellä loppupelistä, niin joka tapauksessa niin lääkäri ilmoitti, että hän antaa 50-50. Tästä ei enää tulla mitään. Eli lääkäri ilmoitti siinä sitten, että hän antaa 50-50 arvion siitä, että siirrytäänkö nirvanaan vai ei. Mutta että joka tapauksessa niin hänet täytyy siirtää sit Zumbonin sairaalaan. Että siellä on paremmat niin koronatilat ja hoitoja. Sitten jatkoa varten myös sitten munuaisten hoito on niin Zumbonissa ja Lansuonissa. Lansuonista Zumboni on sellainen vähän alta 100 kilometriä. Mä en tiedä kauanko sit siihen meni aikaa. Ambulanssin perässä ajettiin, mutta sit siellä tuli sen verran paattia työtä, että ambulanssi sitten paino menemään vilkut päällä omia reittejä. Me sitten jouduttiin kiertämään useampia kilometrejä, jotta me päästiin tietoista ohita. Me oltiin joskus yöllä sitten Zumbonissa ja ei, sinne ei pääse kattoo, ei mitään, että se on ihan täysin suljettu osasto ne koronapotilaille. Et siellä vaan annettiin sitten ostoslistat, käykää hakea jostain kaupasta, niin mitä nyt sitten ikinä ostoslistassa olikin. Mä käytiin jostain ne ja jätettiin sinne, eli mitä siellä sitten jatkossa tarvitsee tosiaan, saippuat, hammastahnat, hammasarjat, kosteita, pyyhkeitä ja niin edespäin. Sitten käytännössä, niin ei siinä enää mitään sen jälkeen voitte, ja lääkäri vielä tuli sitten puhumaan siihen jo, että ei hän anna parempia ennusteita kuin 50-50, että mitä jatkuu. Ja sinne käytännössä sairaalaan ei voi soittaa. Et sieltä soitetaan nyt joka päivä niin 7 jälkeen ja kerrotaan mikä on tilanne aina. Ja kyllähän se, me oltiin joskus puolen yön jälkeen takaisin sitten täällä kämpillä. Ruokin koirat ja ulkoilutan koirat sinne sitten yöllä. Ja ei siinä hirveesti uniin meinannut tulla, me joskus aamulla ilmeisesti jo aikaisen aamusta sitten herännyt, aikaisen aamusta nukahtanut.
Muutaman tunnin siinä nukkui. Ja nämä päivät nyt on mennyt tässä aika samalla tavalla, että ei niinku pysty olemaan paikalla. Että yksi syy, mikä mä en ehkä nyt ottanut kameraa käteen. Ei oikein ollut, sanotaanko fiilistä. Fiilistä höpistä ne linssillä. Toiseksi mä oon pakko ollut pitää silleen niinku touta kaikkea. Nyt sataa, tää päivä on satanut. Tässä on sitten järjestellä kämppää uusiksi, siivonnut kaikki ja poutunut ja lakassut, tiskannut. Kauhean kasa pyykkiä. Yrittänyt laittaa omia vermeitä uuteen uskoon. Nyt sit kun ei ole satanut, ne on ollut tuolla ajamassa ruohoja. Kaikkea siis. Pelkkänä sadepäivänä, niin mä oon käppäillyt tässä ympäri kämppää ja tässä kämppä ulkopuolella niin 10 kilsaa melkein joka helvetin päivä. Yrittää työllistää itsensä sellaisella niin kuin aivot narikkaa, että niin kuin yrittää pitää ajatukset mahdollisimman tyhjänä. Mennään edelleenkin vesilinjalla. Arveli, että tässä vaiheessa ehkä on parempi pysyä puhtaasti vielä vesilinjalla, vaikka sanotaanko, että ehkä vähän tietynlaista turtumista nyt olisi tarttunut. Mut joo. Haluan tosiaan pitää ajatukset jossain muualla, koska toi osittain tuli vähän yllätyksenä. Ainut hyvä nyt, että satuttiin olemaan sit isommassa sairaalassa, kun tää tapahtui. Ehkä. Nyt ongelmana on sitten korona. Alun perin oli puhetta, että 5 päivää, mutta tänään tuli ilmoitus, että se on 10 päivää siellä koronakaranteenissa. 10 päivän jälkeen sitten koputetaan taas sitä kuuluisaa puuta. 10 päivän jälkeen nyt kaikki nyt on ok. Lääkäri nyt on ollut. Ei ole nyt antanut enää ennusteita, mutta sanonut, että parempi. Että tos vielä. Toissa päivänä niin oli vielä 50-50. Nyt ei ole enää antanut ennusteita, mutta on vaan todennut, että vähän parempi, mutta muuten mennään aika samalla. Siellä veriarvot on mitä on. Keuhkot on täynnä limaa ja hengittäminen on vaikeaa. Happea annetaan edelleenkin, mutta ei enää koneella kuitenkaan. Ruokinta tapahtuu suoraan sitten letkujen kautta. Et ilmeisesti nyt on ollut tänään ensimmäinen päivä, että on ollut vähän enemmän hereillä kuin nukkunut. Mikä ilmeisesti on ihan hyvä ilmiö sitten, sanotaanko niin. Joku kauhean huomio kipeä, kun ei ole niin minun perä, vaimon perä enemmän tämä kaveri.
kun ei ole parempaakaan saatavilla. Niin, kai se nyt sitten on parempaan suuntaan, toivotaan näin. Parikaan kun numeraalisia ennusteita jo annettu. Tämän takia mulla ajatukset ei pysy kasassa yhtään. Mutta niin, tänään ilmeisesti oltu sitten vähän enemmän hereillä ja ilmeisesti aika levotonta. Mä en tiedä sitä sen tarkkaan, tai tiedän siis silleen, että jos siellä on letkut kurkussa ja on hereillä, niin voisi olla varmaan aika moni muukin levoton. Ei pysty puhumaan, ei tekee mitään. Et jos oot yhtään pidempään hereillä, niin mitä emmettiin sä teet, sulla ei ole mitään siellä. Toivotaan, mutta nyt tämä 10 päivää karanteeniin taas tarkoittaa sitä, että se on sitten valttiarallaan viikon päästä, kun pääsee karanteenista ja sitten mennään tekemään dialyysit. Koneet sitten kytketään saman tien. Et sitä ei tehdä nyt tämän koronan takia. Mutta siellä nyt on edelleenkin jonkin verran myrkkyjä veressä ja siellä on muutenkin veriarvot ei ole hyvä, että verenpaine on korkealla. Ei tässä nyt oikein auta muuta kuin toivoa parasta. Kyllä tämä niin kuin odottava aika on perseestä. Sitä vaan kun yrittää työllistää itsensä. No, se on hyvä, että täällä niin kuin hommat ei kyllä loppu kesken, että riittää hommia, mutta aika pitkälti edelleenkin, jos sataa, niin kuituneen ei rammi tuolla plantaasilla hirveästi. Jotain se nyt sitten rajoittaa. Olen täällä kämpäskin. Kai tuon saunan voisi sitten vaikka siivota ja tehdä saunan loppuun, jos ei mitään muuta keksi enää sitten, kun kaikki on siivottu ja laitettu muuten paikoille, jos tämä sataminen taas jatkuu. Kenelläkään muulla täällä ei sitten ollut koronaa, ainakaan noiden pikatestien perusteella. En tiedä sitten, mistä vaimo sen saa. Pääsin vasta sanomaan. Silloin kun tämä alkoi viime viikolla, että on nyt tarkkana, että jos tämä mahdollisesti yhtään tuntuu, että tämä voisi olla korona, niin suosittelisin vahvasti lähteä käymään siellä sairaalassa. Että varsinkin kun on ihmisestä, kenellä on munuaisten kanssa ongelmia, niin se ehkä hyvä kombinaatio. Että mikä nyt sitten ollut. Korona vihdoin ja viimein sitten laittanut munuaiset, viimeisetkin mehut tyhjiksi vai mikä, kukaan tiedä, varmaan koskaan tuu tietämäänkään. Toisaalta on väliäkään varmaan. Mut nyt, kun on se korona, niin se nyt sitten estää jatkotoimenpiteet, mitkä nyt osittain on, mitkä pitää vaimosta jatkossa hengissä. Lääkkeellä nyt kai pystytään tekemään jotain, mutta ei niilläkään ihmeitä pystytä tekemään. Kyllähän tässä niinku minkä takia niin kun ei halua pysähtyä niin kun miettimään, niin toisaalta olisi niin kiva syyttää tiettyjä ihmisiä, itteeni, vaimoa, ihan kaikki. Miettii sitä, että olisiko tämäkin voitu estää.
tämäkin nyt kaikki menee siihen pidempään tarinaan, mikä ehkä joskus tulee, ehkä ei. Toisaalta ei kenenkään vika, mutta toisaalta kaikkien vika. Mä niin kuin toivon, että kenenkään ei tarvitse nähdä niin rakkaan tai lähimmäisen tai ihan kenen tahansa elvytystä ja sitä tilaa, että missä siinä kohtaa ollaan. Varsinkaan Thaimaassa. Mä oon aikaisemminkin siitä puhunut, kuinka raadollista niin täällä lääkäreiden ja hoitsujen työ on, ja se on niin kuin justiinsa se, että tämä työ ei kuulu mulle tyyppinä meininki. Et siinä kun katsotaan, vaimo on siellä paareilla ja työnnetään keuhkoja nesteistä ja tungetaan katereja ja hengityskonehuuta ja niin edespäin. Ja vaikka ei ole tajuissaan tässä maailmassa, niin sitten yrittää ilmeisesti juosta karkuun jotain demoneja siinä pedillä operaatioaikana. Ja varsinkin täällä Thaimaassa, niin todella toivon, että kenenkään ikinä tarvitse nähdä sitä. Ja sitten kai tää lääkärit on mulkvista ja on aika näin meillä. Niin siis kai niin kun lääkärit on mulkvista ja niin on aika tämmönen internationaalinen sitten, että toivon, että se 50-50 oli niinku tämmönen huono ennuste, joka annetaan lähimmäisille, ettei herättele liikaa toivoja. Et lyödään niinku kertoimia vähän enemmän pöytään, että sitten jos se toivottavasti kun tapahtuu se positiivinen, ollaan vaan tuplasti iloisempia, mutta että jos sattuu sitten käymään se huonompi, niin että siellä on osattu varautua. Siinä näki, kun hoitava lääkäri oli siinä sitten paikalla, ilmeisesti kotiin lähdössä, en tiedä oliko ylityötunnit juoksemassa vai mikä, että oli käytännössä niin arkivaatteet päällä, niin siinä herra selailee TikTokia. Siinä muutama hassu ajatus kävi mielessä, mitä olisi siinä ehkä voinut tohtorin kanssa touhuta joutessamme, mutta sain itteeni sen verran hillittyä. Ajattelin, että ehkä siitä mitä apua taida olla. Ja huitsu pitsailee siinä ympärillä ja niin edespäin. Raadollista. Jäänyt vaan vähän pyörimään kuuluisat viimeiset sanat. Meillä käytännössä oli, vaimo oli tässä niin viime viikolla ja alkaen alkoi olla semmoisessa niin kuin kuume höyryissä, että ei aina ollut kaikki muumit niin sanotusti laaksossa. Meidän viimeinen keskustelu oli, että vaimo soitti mulle puolen yön aikaa ja ilmoitti jo, että mä unoin tuoda hammasharjan.
Niin mä ilmoitin, että mä voin unohtaa sellaista, että mitä mulle ei ole koskaan sanottu. Kello tosiaan 30:30 ja eipähän tos nyt 30:30 aikaan, niin ajattelee, että lähteepäs kuskaamaan nyt hammasarjaa. Sitten sanoin rouvalle, että ei se ongelma, että mä tuon sulle huomenna hammasarjaa, että haluuko jotain muuta samalla. Hän sitten ilmoitti, että joo, ei tarvitse, että herra on laiska. Niin mä sitten sanoin, joo, että ei se nyt ole sinänsä laiskuudesta kiinni. Kyllä mä sulla hammasharjan voin täältä tuoda, että käydä ostaa uuden. Kerro vaan, jos haluat jotain muuta, niin mä tuon. Niin sitten toistettiin, että ei tarvitse, että sä oot laiska. Ei sen oikein voinut sanoa mitään muuta kuin, että kiitos ja hyvää yötä. Tosiaan sen jälkeen, kun lääkäri ilmoittaa, että tässä on tuo 50-50 mahdollisuus, että voi tapahtua. Että matka jatkuu tällä pallolla tai sitten siirrytään paikallisittain sinne Nirvanaan. Ja nyt kun ei ole voinut rouvan kanssakaan, anteeksi vaimon kanssa. Jutella nyt tässä sitten sanaakaan tiistain jälkeen. Miettinyt, että jos tämä niin kuin meidän viimeinen keskustelu jostain syystä, niin se niin kuin hajottaa melkein kaikkein eniten tässä. Nyt toinen sanoo, että ei tarvitse, että olet laiska ja vastaus on kiitos. Kai se voisi olla huonompi keskustelu, mutta nyt jotenkin pyörinyt se päässä, että miksei sitä voisi niinku sanoa. Miksei niitä kolmea sanaa voisi käyttää useamminkin. Me kolme sanaa, mitä suomalainen mies ei saa käyttää. Vaimo tuo mulle olutta. No ei. Niin. Ne kolme sanaa, mitä suomalainen mies ei saa kautta pysty sanomaan. Eikä tarvitse olla suomalainen mies. Kaikki, ketkä tämän näkee, niin sanokaa ne kolme sanaa useamme. Koska joku päivä saattaa tulla sellainen tilanne, että niitä ei välttämättä pysty enää sanoa. Hitto nää teitiekot. Alkanut lentää silmiä. Tämän takia mä en oo halunnut tehdä videota, mulla silmistä jotain vikaa. Tuntuu vuotava vähän väliin. Käyttäkää niitä kolmeen sanaa tai vastaa viinin läheisille. Puoliso, vaimo, mies, mukulat, vanhemmat. Koska sitä ei koskaan tiedä. Allergia taas liikenteessä. Tää nyt ei oo normaali perjantainen video tai normaali, mitä nyt yrittänyt käynnistellä Kuitusen live-sessio perjantaina. Katsotaan. Mä niin paljon oosin, että nyt tulee taas videota ja kalastusreissua, mutta vielä ollaan hengissä.
Toivotaan, että jatkuu näin. Mä en osaa nyt luvata, että miten mä tuun tekemään videota, katsoa nyt mikä on tilanne, miten hommat etenee tuolla vähän tästä pohjoiseen suuntaan. Ja täytyy myöntää, että nyt ei hirveästi ollut fiilistäkään. Tämä allergia on kans tätä vaan häirinnyt. Tukkonen nenä ja silmät vuotaa. Yrittää keskittyä pulkkihommiin ja missä niin kuin aivan paljon narikas. Musiikit päälle ja antaa mennä. Kuitunen palaa taas ääneen, niin sopivassa tilanteessa. Toivottavasti positiivisemmassa videossa. Pitäkää ittenne miehinä naisina. Mä en mä ties mitä mä hypis. Mä vihan kaikkia tasapuolisesti, joitain vähän enemmän. Muistakaa ne kolme sanaa. Niillä pääsee pitkälle.